meidän meiningit. Nyt on huhtikuu ja tuossa oli hiljattain tuo kellojen kääntö eteenpäin. Niin, sitä ei aina tajua aina noita älylaitteita nykyään, niin nehän kääntää ne itse. Niin. Sitä ei välttämättä aina hoksaa kääntää kaikkia kelloja sisälle ja muuta, niin ne silleen unohtuu niin välillä kääntää. Niin. Sitten vasta myöhemmin hoksaa, että niin joo, ne piti kääntää. Mutta tässä nyt oli tämmönen tilanne, että mulla on täällä tää auton lämmitinjohto. Niin. Tätä en meinannut hoksata ollenkaan kääntää. Ihan äsken havahduin, että perhana tämähän on. Ja tämähän jätättää. Niin. Kaikki tämmöiset näin, niin näitä ei välttämättä hoksata, kun nuo kellot on aika itsestäänselviä välillä, mutta tuommoiset, niin niitä kannattaa välillä.